nopea unboxing. Eli tosta lähtee paketti auki, sit sieltä paljastuu mahtava hiiri. Otetaan se hiiri. Corsair M65 RGB Gaming Mouse. Mä otan se hiiri täältä. Mä nuoret mitäkin tää kiinnostaa. Jep, ei kiinnosta kuin hiiriä värit. Semmonen. Siellä on tähtäin nappula. Joo, siinä on sniperin nappula. Sitten näköjään niinku eteen DC. Taakse. Joo. Tuo oli muistaakseni tuo, niin vaihtaa sitä DPI:t. Joo. Pystyy lennosta vaihtaa DPI:t. Kaikki tärkeimmät. Niin. Sitten tuolla on painot. Joo, painos. Mitkä se on? Joo. Sama teema. Näköjään tuolta eestikin paistaa. Siellä on ledit. No joo. Sieltä paistaa. Tuolta on. No nyt tuolta sitten. No vähän niinku jonkun auton pakoputki tai jotain perää. Niinku mitä mulla on ilmoittava kutkittu. En mä tiedä, se on varmaan jäähdytystä varten. Jäähtöä hiiri. Niin. Joo. Ihan siisti. Joo. Oh. Täällä lukee, että touch me. Mm-hmm. Tästä pystyy niinku kokeile, että minkälainen se on. Okei, okay, joo. Ennen ostamista. Ihan jännä. No, siihen. En ole edes tiennyt kyllä tuommoistakaan. En mä oikein. Jotain hyötyä ehkä jollekin tästä unboxingista.